No niin, tervetuloa tähän Vanajanlinnan tarjoamaan lehdistötilaisuuteen HPK Ässät. Ja otteluhan päättyi HPK voittoon 3-0 ja sitten kommentteja. Tervetuloa Ässistä Jere Härkälä ja HPKsta Maso Lehtonen. Jere aloittaa kommentit, ole hyvä. No joo, HPK oli tänään parempi, että numerot on taululla ja sitten tämä kunnioittaja ja oli parempi joukkue. Meiltä mun mielestä tämä vaihdustarttipeli, kiekko poltteli lavassa, ei pystytty oikein rytmittämään sitä peliä ja vastustaja kontrolloi tavallaan sitä kautta sitä peliä. Toiseen erään saatiin vähän paremmin sitten kiekollista peliä ja uskallettiin pelata kiekolla paremmin ja saatiin myös hyökkäyspeliä jollain tavalla käyntiin. Mutta siinäkin sitten aina kun saatiin vähän momentumia, niin hölmöiltiin jotain ja otettiin jäähyä. 4 hyökkäyspää jäähyä tänään, niin aika kurito suoritus meiltä. Kolmanteen sitten jonkinnäköistä kiriä, jotain paikkoja oli, mutta sitten maaleja ei tehdä ja räiskitään 50 kertaa kiekko seinille ja mihin sattuu, niin tavallaan sitten siitä ei tule yhtään energiaa siihen pelaamiseen ja se on tuollaista jahtaamista. Sitten murtautumiset maalille menot, sellaiset asiat puuttuu vähän, ettei saada hankittua ehkä jäähyäkään niin paljon kuin pitäisi pystyä. Ja paljon mietittävää siinä, että miten saadaan hyökkäystehokkuutta lisättyä. Okei, kiitoksia. Maso, onnea voitosta ja kommentti, ole hyvä. Kiitos. Ihan kliininen matsi meiltä. Tultiin hyvin alkuun, että eilen oltiin aika heikkoja alussa ja nyt otettiin mun mielestä ihan solidi startti tohon. Ja eka kymppihän siinä nyt oltiin vuorotelle ylivoimilla. Ja sitten sen jälkeen peli meni aika sillä lailla meillä niin kuin hallinnassa. Sitten just tässä tokassa erässä siellä tuli vähän hyökkäyspään pyörityksiä ja saivat meidän päätyä. Ja Rajaniemi oli erinomainen. Tänään taas maalilla ja oli meillä selkäranka ja tuki siinä vaiheessa, kun tarvittiin ja pystyttiin pelaamaan ihan hyvin sitten kuitenkin kiekolla tänään ihan 60 minuuttia. Toi on paha tilanne, tuossa hyvät ylivoimat toisen erän loppuun ja mahdollisuus vähän niin kuin ottaa 3 maalin ero siinä ja sitten ettei jää vähän piippuun. Kaveri saa aina sitä virtaa. Eilen samassa tilanteessa lähdettiin ihan identtisellä reseptillä ja kaveri teki heti 2 siihen alkuun, niin oli muistoissa. Ja otettiin tosi tarkkaan ne ekat minuutit siihen kolmanteen erään ja saatiin sitä kautta vähän sitten itseluottamusta. Niin semmoinen kliininen solidi suoritus meiltä. Rajaniemi pelaa paljon, mutta hyvin. Ja tänään vielä 0 peli, niin mitä mieltä olet miehen otteesta? Pelaa hyvin tällä hetkellä ja antaa meille jokailta mahdollisuuden voittaa. Ja Markkanen kirittää hyvin ja on valmiina hyppään sisään, että meillä on sillä hyvä tilanne maalivahtien kanssa tällä hetkellä. Tulo oli tänään elementissään tuolla kovassa kamppailupelissä. No joo, oli hyvä, että oli hyvät maskit, kun tullaan kuitenkin saadaan maaleja. Että et vähän tuossa kiusattu sitä 2 päivää Token kanssa siitä sen laukomisesta, niin tänäänhän se sitten aika hyvin rupesi kihauttelemaan, että täytyy varmaan taas vähän syödä sanoja, että huomenna ei ehkä pääse kuittailemaan enää. Näin on. Seuraavana Kuopio. Millä eväillä lähdetään? No varmaan se mitään taikatemppuja, että huomenna palautellaan aamulla ja siinä lähdetään reissuun ja kerholounaan eväillä ja lähdetään sitten sinne suuntaan. Niin ei siinä 3/4 päivää tule olemaan meille, että täytyy olla taas todella kliininen ja pystyä pysyyn kiekossa ja meidän omilla vahvuuksilla pystyä pelaamaan äärimmäisen tiiviisti puolustaa niin kuin tähänkin asti, niin eiköhän sieltä jotain hyvää silloin on mahdollista hakea. Hienoa. Sitä toivotaan. Kiitos. Kiitoksia valmentajat. Ässille turvallista, hyvää kotimatkaa. Kiitos. No niin. Kiitos.